Lasse Lappalainen, Vaasa Cupin maalitykki. Kertoisit sä vähän, että miten toi meidän turnaus tuolla Vaasassa sujuu? Joo, ihan hyvin meni, eli turnausvoitto. Ja itse pelillisesti meni aika hyvin, että puolustettiin aika hyvin koko turnauksen läpi. Ja se sitten oikeastaan ratkaisi koko turnauksen. Sä itse tykitit pari maalia maalin molemmissa peleissä ja finaalin Ainokaisen. Kerropa vähän, että miten se oma turnaus sujuu? Ihan hyvin, eli lähti oikeastaan hakemaan sitä puolustuksen kautta, eli pidettiin pakka tiivinä sillä omassa päässä ja sitä kautta meni niin oma peli hyvin. Että maali tuli tietysti plussaa, että ihan kivahan se tuntuu maali tehdä välillä. Nyt on sitten edessä toi Lappeenrannan turnaus, niin mitä sieltä on odotettavissa? Joo, eli siellä on liigajoukkoita vastassa kaksi ottelua, eli sitä lähdetään taistelemaan niitä vastaan ja mihin rahkeet riittää. Sä siirryit täksi kaudeksi Sapkosta Kouvolaan. Mikä sai valitsemaan oranssimustat? Isommat haasteet, isompi seura. Sen perässä lähti hakemaan kokemuksia tältäpäin. Kouvola ei välttämättä ole ihan yhtä vilkas ainakaan kesäkaupunkina kuin Savonlinna. Miten oot viihtynyt Kymenlaakson rannoilla? Ihan hyvin, eli täällä oli ihan hyvä porukka ja päivällä on löytynyt tekemistä joukkuekavereiden kanssa. Millainen KK ensi kaudella nähdään? Erittäin taisteleva, tiivis porukka, hyvä yhteisenkin. Se riittää pitkälle. Sä oot itse pelannut jo 3 kautta hyvällä tasolla Mestiksessä, niin mitä sulta itseltä on sitten lupa odottaa? No ainakin nyt lähdetään ehjää kautta. On ollut aika paljon loukkaantumisia tässä 3 kaudella. Ja lähdetään ehjää kautta ja hakemaan täältä Kouvolasta.